Ketään tuolla. 6, 5, 4. Ja näin sieltä lähtee päivän viimeinen finaali liikenteeseen. Toistaiseksi ollaan kolareissa näytetty. Turva johtaa laumaa. Pikkasen nojataan siellä kurssilla. Mutta tuolla jatkuu seuraavalla tavalla. Oikein muistan, niin Ihasen taisi tässäkin voittonakapäivä vielä paremmalla tuloksella kuin Tervo kahdesta ensimmäisestä finaalista. Niin pääsee finaalisarjan voittoon. Tällä hetkellä näyttää siltä, että Tervo pikkasen kasvattaa kaulaa. Piti siellä Ihasen takana, mutta teki pienen virheen tuohon tyhjien jälkeen ja näin. Kärkikaksikko on 7 sekuntia. Vielä vähän liekkaa kopi. Siinä sitten Ihato jää tuonne nuuteralla matikalla. On nää 4-3. No niin, katsotaan vähän tilannetta. Tervo kärjeessä 3,3. Montisen Mikko, Ihaton Mikko siinä 5 sekuntia Tervosta. Sitten Martti 6 sekuntia Tervosta. Martin perässä ainakin äsken vielä on näyttää olevan vieläkin Matti. Ja Ivarinen näköllä siirretään Janko ja Hienoa se näköjään on tuolla Jarakylässä. Maastoutumasta ja tervetuloa vapaa. Hyvä. Otetaan katsoa. Turvallisuudessa 4,3 sekuntia Lampinen ylätetään kovaa kamppailua kakkostajassa tällä hetkellä tulossa kilometriä. Nurkkehittelyä pistetään ajuuteen. Pieni virhe, mutta ei tarvitse vielä puuttaamaan. Sitten oli takapittelyä edessä. Nojalla ajoitu, mutta oli kiloa. Tämä katsoo tullessa. Nyt tulee Toivottavasti on virhe sieltä Lampiselle ja siinä otettiin vielä kakkossijalle. Siinä on nyt heti Matti liittäämässä kolmossijalle. Nyt taas tuli katsoa, että mitä Poras tekee ja hyppää sitten Matti Yllisit sieltä. Virhettä tuli syklistä. Suoravasti tulevasti. Kyllä katsoo suhteessa. Sitten on tuossa niin taas kolmanteen. Tervo hyppää pitkänkoilla sieltä kärjestä. Kun tulee aika turvallinen, tilanto on 4,8 sekuntia. Ilman pari sekuntia tilanteen perässä Lullintaus. Pitää hyvin auton radalla. Tervo on kurkkanut. Saadaan hyvä sijoitus viimeiseen finaaliin. Mattila Aivonia varataan siellä tuplan keskellä, hyppää yli. No, Aara oli. Otetaan tilannetta Tervoa. Ja Ihatta yksinäisyydestä on kärjestä 5,6 Ihatta Tervosta Lillin. Martti 8,3. Sitten Lampinen Mikko, Mäkelä Mikko, Hyvärinen Jarkko 5,3 ja Jäntä Kai. Suuri säätiö
mitä tekee sitten, kun tuo maasta tulee tuo auto tuomaan takapeilistä. Time is over. Race finished. Aloitetaan viimeistä kierrosta. Tervoa siellä. Myllyn taas maalissa, puhalta taas vielä uudelle kierrokselle. Noin, Tervo voittajamaalissa. Hienoa voittajamaalissa. Puhalta ja näin kaikki liikkuvat autot maalissa.